Kasper Lehikoinen, äsken pelasit välierissä Eetu Heinaa vastaan 3 tiukkaa eroa. Miten meni? No, hyvinhän meni, kun voitto tuli. Et tietenkin, jos Eetu haluaa voittaa, niin täytyy pelata todella hyvin. Ja, tämä oli silleen, se oli henkinen voitto, että molemmat pääsivät välillä tosi hyvin. Ja ehkä tuli välillä semmoisia, saatti vähän ailahtavia hetkiä, mutta nyt meni tällä kertaa, että tuli mulle se voitto. Ja hyvät fiilikset. Sulla on nyt toinen kerta finaalissa. Kyllä. Ja viimeksi kulta jäi vielä saamatta, mutta miten nyt tällä kertaa sitten onnistutaan? No me tähän kisaakin lähdettiin pelaamaan ihan vaan pallo kerrallaan. Ja tietenkin nyt jo mentiin vähän plussan puolelle, että sijoituksen puolesta päästiin sinne finaaliin. Ja no ei tästä vaan kaikki on plussaa, että lähdetään sen samalta, mitä on huomannut, että pallo kerrallaan. Ja tietenkin aina siellä voittaa, mutta totta kai sitä lähdetään nyt tavoittelemaan, mutta pallo kerrallaan ja katsotaan mitä käy. Kiitos ja onnea peleihin. Kiitos.